Tervehdys Mikko. Morjens Timo. Toyota tekee yhteistyötä Paralympiakomitean kanssa Paralympian joukkojen osalta, Paras Good Day -koulukiertueella ja sitten kehitysvammaisten Special Olympics Finlandin kanssa. Miksi Toyota on niin isosti mukana? Toyota on Paralympiakomitean kumppani, yhteistyökumppani maailmanlaajuisesti ja tämä on erinomaisen hyvä ja luonteva tapa tehdä sitä yhteistyötä paikallisesti täällä Suomessa. Toyota haluaa tuoda esille sitä, että Toyota on muutakin kuin vain autonvalmistaja ja Toyota haluaa mahdollistaa se ihmisten liikkumisen ja liikkuvuuden. Ja tällä viittaan siihen, että Toyota kehittää paljon erilaisia uusia teknologioita, mitkä mahdollistaa sen liikkumisen ja liikkuvuuden, mutta sitten myös samaan aikaan palveluita, joilla mahdollistetaan ihmisten liikkuminen paikasta toiseen. Niin, tähän liittyy myös se, että kansainvälinen Paralympiakomitea on aloittanut WeDriftiin yhdenvertaisuuskampanjan. Mitä yhdenvertaisuus teille Toyotalla merkitsee? Yhdenvertaisuus, se on iso asia, se on tärkeä asia, se on arvo. Me ollaan muun muassa oltu mukana yhteistyössä teidän kanssa tässä Paras School Day-kiertueella, missä aika hyvin niin kuin konkretisoituu se, mitä me yhdenvertaisuudella ajatellaan, mitä me tarkoitetaan. Meillä on tulos tosi hienoja juttuja tässä ihan lähitulevaisuudessakin. Eli joulukuun aikana muun muassa meidän Toyotan Beach Volley-porukka niin tulee pelaamaan Unified hengessä nyt sitten Special Olympics-porukan kanssa niin Beach Volleyta. Para School Day-kiertue, se tulee jatkumaan edelleen. Ja sitten tietysti Pekingin paralympialaiset, niin totta kai ollaan urheilijoiden matkassa, Paralympiakomitean matkassa ja mennään kohti sitä menestystä ja ennen kaikkea sitä ilosanomaa ja liikkumisen iloa. Kyllä, kuulostaa mahtavalta. Hei, kiitos Mikko, iso kiitos haastattelusta ja ei muuta kuin tsemppiä tulevaan. Kiitoksia, samoin.